Minä olen Raisa. Minulla on 3 poikaa, 6 vuotta, 5 vuotta ja 3 vuotta. Minun mies on insinööri. Hän on komea ja pitkä mies. Minä asun Taiwanissa minun perheen kanssa. Olen asunut Kiinassa 5 vuotta. Minun äiti asuu Suomessa. Minun isä on kuollut. Minulla on 3 isoveljää. He asuvat Suomessa. Minä harrastan sukeltamista ja joogaa. Minulla on paljon ystäviä. Minun paras ystävä on Taru. Minun hyviä ystäviä ovat myös Hanna, Laura, Mei ja Maria. He kaikki asuvat Suomessa, mutta Maria asuu Ranskassa. Mei on kiinalainen. Myös minun työkaverit Xenia ja Marja ovat minun hyviä ystäviä ja tärkeitä ihmisiä minulle. Kaikki työkaverit ovat tosi kivoja. Minun ammatti on suomen kielen opettaja. Työ on minulle tärkeä. Matkustan paljon. Koska minun työ on internetissä, voin tehdä töitä myös matkalla.